Mä todella mennä auttamaan Jeminaa. Muista sitten, että meidänkin pitää alkaa laittaa heppoja pian kuntoon. Joo joo, enkä mä nyt semmoista unohda. Sä oot vaan iloinen nyt, kun mä en voi ratsastaa Felixillä. Häh, miten niin? Miksi olisin? No kun Jemina väitti, että mä oon ollut sitä kohtaa jotenkin tosi niin kuin inhoittava tai jotain. Häh, etkä oo ollut. Ainoa, ketä kohtaa sä oot ollut ilkeä, on Elina. Joudun jättämään teidät nyt tänne itsenäiseen alkuverkkaan, koska eläinlääkäri tulee ihan pieni ja mun pitää mennä hänen kanssaan katsomaan Felixia. Ja koska mä en huomannut nyt tuossa jalassa mitään muuta erikoista, niin jos se ei nyt johdu tuosta kengästä ja kavioista tuo ontuminen, niin sitten pitää ottaa röntgenkuvat. Mutta mä epäilisin vahvasti, että se liittyy tuohon kavion lyhyyteen. Mä taidan soittaa tästä nyt heti meidän kengittäjälle, että tulee tänne mahdollisimman pian. Mutta mietin sulle uutta hoitoheppaa, kun Felixille ei nyt voi ratsastaa. Niin mitä sanot, jos saisit hoitohevoseksi Donnan? Oikeesti? Joo, se olisi ihanaa. Voisin tulla nytten. Ei, vaan mä menen nyt. Mä en oo vika. Just, selvä. Minkä korkea toi este nyt on? Se on vähän yli metrin nytten. Mä en oo koskaan hypännyt niin isoa estettä. Okei, Elina. Onko sä valmiina tulemaan tän esteen? Joo, mä tuun. Onko sul Elina huono olo vai miksi sä oot noin tommonen outo? En mä oo outo. No niin väissäkään, mä tuun nytten. Okei, mä pystyn siihen nyt vaan ihan rauhassa. Muista katse ja tuki! Voi hitsi! Milla, et sä nyt voi nauraa! Sori. Oi voi. En mä pysty. Okei, no me voidaan madaltaa tuota estettä nyt vähän. Joo, okei. No niin, nyt se on vähän matalampi. Tuu sitten uudestaan. Hyvä, se meni tosi hienosti. Ja jos sä et Elina halua, niin ei sun ole pakko hypätä mitään isoja esteitä. Joo, okei. No, miten se meidän esteratsastaja nyt hyppäs? No niin, Milla, lopetas nyt sitten jo. Et säkään ole aina uskaltanut hypätä noin isoja esteitä. Joo, joo, sori. No niin, voisiks mä jo tulla? Mä vaan nostan tuota estettä sulle ensin hieman. No niin, nyt voit tulla. Muista katse. Vau, tosi hyvin. Just. Nyt mä laitan teille vielä vähän puomia tänne ympäri kenttää, niin voitte samalla mennä puomien yli, kun meette loppuraveja. Sitten voisitte kaikki kävellä loppukäyntejä, niin mä siivoon nämä esteet sillä aikaa. Ja mä voin tulla auttamaan. Ai sä kannat oikein kahta kerrallaan vai? No totta kai, tähän sujuu silloin paljon nopeampaa. Mä en kyllä aio kantaa kuin korkeintaan yhden kerrallaan. Anni, mä voisin nyt mennä tuon Minnan kanssa tuonne leirikämppään suunnittelemaan vielä viimeisiä juttuja tuosta leirikaasteesta, mikä me pidetään tänään. Niin me ei voida nyt auttaa, mutta kai noi ihan itsekin pärjää. Joo, aivan varmasti he pärjäävät ja mä oon täällä sitten auttamassa heitä. Ja mitä muuten te aiotte tehdä siinä leirikaasteessa? No mä en kerro vielä ihan kaikkea, mutta me annetaan noiden leiriläisten luulla, että sitä leirikaastetta ei ole ollenkaan. Ja sitten me mennäänkin yöllä herättämään ne ja sitten tapahtuu kaikkea jännää. Okei, ja mua ei varmaan tarvita siellä, kun nytten kun noi saa laitettua hevoset pois, niin mä jään tänne tallille, kun toi kengittäjä tulee ottamaan Felixiltä ton kengän pois, niin mä lähetän sitten vaan noi kakkostuntilaiset myös sinne leirikämpälle. Ykköstuntilaiset vissiin on siellä jo. Joo, okei, se olisi kiva.
Te voisitte nyt mennä ottamaan hevosilta kamoja pois, ja sitten kun olette sen tehnyt, niin suuntana olisi leirikämppä ja siellä on sitten vähän jotain ohjelmaa. Tänään on ihan varmasti leirikaste. Miten sä voit olla siitä noin varma? Kuka sä oot? Missä on vessa? Tuolla sun takana. Okei, kiitti! Ja taas yksi outo tyyppi mun elämässä. Tuolla varustehuoneessa oli äsken joku ihan sika-outo tyttö. Ai jaa, mitä se sit niinku teki? Mä olin laittaa Starin satulaa paikalle ja sit mä käännyin ja sit se vaan seisoi mun takana. Ja sit mä kysyin siltä, että kuka oot, niin sit se vaan sanoi, että missä on vessa? Ja sit mä näytin sille, että missä vessa on ja sit se vaan meni sinne. Jaa, okei. No mä haluan nähdä sen sit, kun se tulee tuolta pois tuolta vessasta. No juu. Mistä oikein puhutte? Yhdestä tyypistä vaan. Just. Ei sitten. Ei teidän tarvitse kertoa, jos te haluu kertoa. Ehkä me kannattaisi olla Elinalla vähän kiltimpiä. Niin, ehkäpä. Kuinka te oikein ajattelitte hinkat niitä heppoi? Miten niin? No te ootte harjannut niitä kohti joku puoli tuntia. Ai oikeesti, en mä huomannut, että aika meni niin nopeesti. Mut joo, me viedään ne hepat nopeesti tarhoihin ja tullaan sitten. Joo, mä lähden jo sinne leirikämpälle. Noni, tulittehan te sieltä vihdoin. Häh? Pitikö täällä olla johonkin tiettyä aikaa vai? No, ei meillä mikään kiire oo. Ei se haittaa, vaikka olette vähän muita jäljessä. Okei. Mihin me mennään istumaan? Niin joo, tää vähän näyttäisi siltä, että täällä ei oo hirveästi istumapaikkoja enää. Häh? Nopeet, syö hitaat. Noni, Elina, älä jaksa haastaa Riitaa koko ajan. Sori vaan, mut mä en oo ainoa, joka täällä aina haastaa Riitaa. Noni, nyt lopettakaa tommonen turha riitely. Ei tosta oo mitään hyötyä kenellekään. Kyllä me se nyt tiedetään. Juu, siltä vaikuttaakin. Okei, nyt ihan ekaksi mä haluan ilmoittaa kaikille, että tänä kesänä ei pidetä leirikasteita. Häh? Mikä on leiri ilman leirikastetta? No niinpä, eihän siinä ole mitään järkeä, että leirikastetta ei pidetä. Onko sillä joku hyvä syy edes siihen? Mä en tiedä, luette sitä hirveästi noita nettipalstoja, mutta siellä on ollut siis sellainen keskustelu, että leirit on aiheuttaneet joillekin lapsille traumoja. Ja jotkut vanhemmat eivät halua, että heidän lapsilleen pidetään leirikasteita. No ei mun äitiä haittaa, jos mä teen leirikasteen. Ei varmaan haittaakaan, mutta mä oon pahoillani, näin se nyt vaan on. Just, ihan tyhmää. Älkää vielä sanoko noin, koska me ollaan keksitty teille paljon kivaa tekemistä. Mä voisin vaikka hakea ne laput tässä välissä. Joo, hae vaan. Okei, sitten mä toivoisin, että te kaikki kuuntelisitte, ettekä pölöttäisi mitään omaanne. Eli seuraavaksi meillä on tällainen joukkuepeli. Eli me jaetaan teidät kolmeen joukkueeseen, jotka on jo valittu. Te ette voi itse vaikuttaa siihen mitenkään. Ja näissä joukkueissa te teette yhteensä 4 erilaista tehtävää, joita kiertään täällä ympäri leirikämppää. Ja se joukkue, joka on tehnyt nopeiten kaikki nämä tehtävät, niin voittaa. Ja huomioikaa se, että kaikissa näissä tehtävissä tarvii tosi paljon niin kuin ryhmähenkeä ja sellaista, että kaikki on oikeasti mukana siinä toiminnassa, eikä kukaan saa jäädä ulkopuolelle. Ja mä toivon, että te kaikki ajattelette nyt mahdollisimman positiivisesti, koska tää on oikeasti tosi kivaa. Noni, tässä näin nyt olisi. Okei, eli joukkuejako menee seuraavanlaisesti. Ensimmäisessä joukkueessa on Milla, Jemina ja Erika. En osunut Elinan kanssa samaan. Mä kuulin ton Milla. Toisessa joukkueessa on Elina, Vilma ja Roosa. Ja vikassa joukkueessa, tai itse asiassa se ei oikeastaan joukkue vaan pari, on Peppinen ja Siiri. Ja te ootte kahdestaan, koska ei ollut tarpeeksi teitä leiriläisiä, että olisi jokaisen joukkueeseen riittänyt 3. Oi jes, ei mua ainakaan haittaa yhtään. Eikä muakaan. Ja mulla on tässä tällaiset laput, joita mä oon 1 kappaleen jokaiselle joukkueelle.
Ja tähän lappuun sitten aina merkataan, että minkä tehtävän on tehnyt. Ja tässä lapussa myös lukee sitten, että mihin rastille siirrytään, miltäkin rastilta. Olipa vaikeasti selitetty, mutta kyllä te ymmärrätte. Ihan ekaksi voisi tuo Peppiin ja Siiri tulla hakemaan muuta tämmöisen lapun. Kiitos. Meidän eka rasti on näköjään vessassa. Voi jestas, mitäköhän sielläkin pitää tehdä? Älkää vielä lähtekö minnekään, vaan lähdetään sitten kaikki yhtä aikaa. Ja piti vielä muuten sanoa, että minä ja Minna kiertään täällä koko aika ja katsotaan, että te kans teette ne tehtävät. Okei, nyt kaikilla joukkueilla on toi lappu ja nyt lähtekää sinne rastille, mikä teillä on ensimmäisenä siinä. Ja muistakaa seurata sitä lappua, ettei mene sitten väärälle rastille, koska siitä tulee sitten vähän lisäaikaa teille. Ja muistakaa, että on siis nopeuskilpailu, joten olkaa nopeita. Okei, te saatte lähteä nyt. Okei, eli tässä on meidän eka rasti. Meidän tehtävänä on selvittää kirjaimet oikeaan järjestykseen ja sitten noi sanat liittyy niinku jotenkin hevosiin. Mikä sana on niinku joku ohneven? Mikä se voisi olla? Ohneven. Hevonen! Voisiko se olla hevonen? Kokeile. Joo, se sopii just tohon. Mutta tähän pöydällä olevaan lappuun ei saa varmaan kirjoittaa mitään, koska muutkin käyttää sitä. Joo, kirjoitetaan ne sitten lopuksi tähän meidän, niin kuin, mikä tää on rastilappuun. Seuraavaksi on joku tusala. Se on sitten satula. Siis mitä? Mistä sä tiedät nää näin hyvin? En mä tiedä. Mä vaan niinku päättelen. Okei, seuraava sana on melustiat. Jos noi kirjaimet siirtäis tohon ja sitten... Oisko... Ei oo voi olla. Jii, missä on jii? Jalustimet! Joo, se on se. Miilo. Oli... Loimi. Kuukkaoviko. Kaviokoukku. Siis mitä, missä oikein revit noita sanoja? No, tosta lapusta. Hahaha, tosi hauskaa. No, mikä se vikasana sitten on? Seriko. Mikä ihme? Okseri. Mun ei tarvitse tehdä mitään, kun sä selvität noin mun puolesta. No, tää on nopeuskilpailu, ei se haittaa. Mikä meidän seuraava rasti on? En mä tiedä, sulla se lappu on, missä se lukee. Me mennään seuraavaksi tohon alakertaan olohuoneeseen. No okei, mennään sitten. Eli tässä rastissa teidän jokaisen pitää ottaa tuosta mun takana olevasta kulhosta omena. Ja omena tiputetaan tuohon vesiämpäriin. Ja sitten teidän pitää suulla ottaa se omena tuolta vesiämpäristä pois. Ja jokaisen siis on tehtävä tää. Ja no, yrittäkää olla nopeita, niin pääset seuraavalle rastille. Okei, mä en ainakaan halua olla ekana. Mä voin olla eka. Tää on vaikeeta! Mä sain sen! Ei kai me kaikki yritä käyttää samaa omenaa. Ette tietenkään, tossa mun takanahan niitä riittää vaikka kuinka paljon. Mä en saa sitä. Ei kai tätä omenaa oo pakko syyä. Ei oo pakko syödä, että voitte vaikka viedä ne hevosille tai jotain. Okei, mä en ole nyt tosi nopea. Noni, te olittekin ihan supernopeita. Okei, kenellä se lappu on? Mihin me mennään seuraavaksi? Se on mulla ja me mennään seuraavaksi tonne yläkertaan. Noni, meidän pitää nyt vielä hetken aikaa vaan odotella, että noi edelliset tulee tuolta yläkerrasta, koska se on semmonen juttu, että sitä ei saa nähdä, kun muut tekee. Hei, meidän pitäisi tulla nyt niinku tähän. Joo, odotetaan hetken aikaa, että yksi joukko tulee tuolta yläkerrasta, niin sitten pääset tähän. Okei, elikäs nyt on teidän ekan rastin vuoro. Ja tässä rastissa teidän pitää avata toi mun takana oleva harjalaatikko erilaisten tehtävien kautta. Täällä yläkerrassa on erilaisia tehtäviä ja avaimia piilotettuina, joita teidän pitää etsiä. Koko yläkerta on teidän käytössä ja mitään asioita, mitä teidän pitää käyttää, ei ole vaikeassa paikassa. Te voitte pyytää muuta vinkkejä, mutta siitä tulee teille 30 sekuntia sakkoa, joten teidän pitää niin sanotusti jäätyä 30 sekunniksi paikalleen ja sitten jatkaa.
Ja koska tää on nopeuskilpailu, niin sehän aina sitten vie teiltä mahdollisuuksia voittaa se vihjeen ottaminen. Onko kysyttävää? Mulla ainakaan ei oo. Eikä mulla pahemmin. Okei, mitä me pitää ekaksi tehdä? Teidän pitää etsiä kaikki erilaisia tehtäviä täältä yläkerrasta, jotka tuo teitä aina vähän lähemmäs sitä avainta, miltä te saatte sitten ton viimeisen lukon auki. Okei, aloitetaan sillä, että etetään vaan tää yläkerta niinku läpi ja sitten jos löytyy jotain, niin sitten mietitään enemmän. Täällä tyynyn takana ei ainakaan oo yhtään mitään. Tää laatikko on lukossa. Eli ihan ekana meidän kanssa löytyy joku avain. Joo, se olisi varmaan järkevintä. Hei, tää laatikossa taitaa olla avain. Onks kellään haju, mihin tää voisi sopii? Se taitaa sopii tähän. Haribo? Mitä se oikein tarkoittaa? Eikö se olisi joku karkkimerkki? No, miten se oikein liittyisi tähän? Jos täällä olisi vaikka jotain haribukarkkeja? Missään näissä keittiökaapissa ei ainakaan ollut mitään Hariboon liittyvää. Voidaanko mä ottaa joku vihje? Olette ihan varmoja, te joudutte olemaan sitten 30 sekuntia paikallaan. No ei se nyt niin paha, jos joutuu 30 sekuntia olemaan, ei se niin paljon vaikuta. Okei, elikkä siis vihje on, että koko yläkerta oli käytössä myös tuo yksi leiriläisten huone. Aivan vitsi, miksi mä en tajunnu? Koska sä et ole hirveän älykäs. Onks se ihan tosissas nyt oikeasti? Hei tyypit, tässä piti käyttää niinku yhteistyötä silleen, ettei nyt varmaan ala riitelemään. En mä mitään riitele. Mun siis yhtään et alkanut äsken haastaa riitaa. En. No niin, 30 sekkaa on kuulunut ja muistakaa, että tommoista riitelyä ei sit kannata oikeesti pitää. Niinpä, Elina. Oh, hiljaa. Okei, nyt vaan ettikää. Hei, tossa junan keulassa taitaa lukee Haribo. Me tarvitaan tarvita tätä johonkin. Kompataan tää huone nyt niinku ihan kokonaan. Hei, täällä on jotain. Mun sängyssä. Sopiskohan tää tohon? Se toimi. Hei, täällä on joku tämmönen avain. Okei, toi menee ihan varmaan siihen harjopakkiin. Mennään koittamaan. Wuhuu, nyt te saatte suoritettua tän tehtävän. Siis, oliks tää tässä? Tuolla harjopakissa oli vaan joku kämänen pokaali. Joo, oli, mutta nyt ne pitää kiiruhtaa seuraavalle rastille, koska tää on nopeuskilpailu ja kannattaa olla siis nopeita, niin kuin me ollaan tässä nyt hoettu vaikka kuinka kauan. Teidän seuraava rasti on vessassa. Juu. No niin, mennään, meillä on kiire. No niin, sit kaikki kiiruhtaa seuraaville rasteille. Me saatiin suoritettu kaikki rastit. No niin, wow, te ootte voittajia. Jes, mitä me saadaan palkinnoksi? Odotetaan, että muut on saanut vielä rastit valmiiksi, niin sitten mä kerron teille. No niin, nyt on kisa saatu päätökseen ja voittajiksi suoriutui siis Peppiina ja Siiri. Ja te saatte palkinnoksi tämän mun takana olevan herkkukorin, missä on kaikkea karkkia, hedelmiä ja kaikkea tämmöstä hyvää. Uinam, ihanaa! Just joo, tää oli sen syytä, kun te halusitte sen vihjeen. Sä itse sanoit, että ei 30 sekunnista ole niin paljon haittaa, joten oo hiljaa. Mut me ollaan niin kivoja, että me ajateltiin jakaa toi koko karkkilaatikko noitten muitten leiriläisten kanssa. No niin, hyvä, hienoa. Ja nytten iltatoimet on seuraavanlaiset, elikkä meillä on iltapala ja sen jälkeen mennään sitten nukkumaan. Ja hiljaisuus on 11. Ketäköhän muuten huomenna aamutallivuorossa? No niin, sit ois nukkumaan meno aika pikkuhiljaa, menkää omiin huoneisiinne, ja huomenna aamutallivuorossa on Elina ja Eerika. Siis, miten mä arvasin, että on mun vuoro? Ai arvasitko? No, se oli sitten sattumaa. Mutta nyt kaikki hop hop omiin huoneisiin nukkumaan. Öitä, Jemina. Öitä, Siiri. Nyt äkkiä hereille! Tallit on varastettu hevonen! Mitä? Taasko?